niin. Eikö ruveta pikkuhiljaa aloittelemaan. Tällain muutaman päivän jälkeen viime pelusta. Ja Kermallekin oikein kovaa iltaa. Milloin menee näin, kun jouluvapaatkin alkanut. Tuosta vähän tommonen. Tässä ollaankin vähän, sanotaanko, paskamaisessa paikassa. Nyt olisi tuossa nurkan takana bossitiedossa. Paremminkin voisi mennä, mutta positiivisin mieli. Okei, juu juu. En mä rupee sitten ainakaan sen tarkemmin kysymään. Harjoitellaanpas vähän näppäimiä. Juu, tosta lyö. Juu, tosta voi tehdä tolleen. Juu, kun, no, osa päästä saattoi nähdäkin Discordissa, niin aiemmin no, aamusta asti pelaili tota Kingdom Heartsia vähän off-screenin puolella, niin ja siinähän on tietysti näppäimet ihan eri luokkaa kuin tässä. Niin meinaa hiuamaan olla hakusessa, mut eiköhän se tästä. Mut aloitetaan tää bossi nyt, joka on aika vaikee. Silloin viime lauantaina mä vähän kokeilin tätä, niin vittu se oli vaikee. Mun pääsin mä kakkosvaiheeseen saakka jopa ekalla kerralla. Tää on kyllä haastavia. Tässä on kyllä haastavia bosseja. Juu, on tullut huomattua. Haastavin, mikä mulla, jos se niinku luokitellaan, niin oli se saakeli, mikä nyt ihme mummon mökki. Se oli aika perseestä. Loppua kohden. Kun mä lautin sen kanssa, sai painia. Ja pitkään. Kokeile yhtä juttua tässä näin. Ei. Ouch. Hellhouse vai mikä olikaan. Mut painin melkein tunnisen kanssa silloin. Mulla meni aika lailla pidempään. En muista kuinka paljon, mutta ihan riittävästi. Let's get this over with. Ouch. Nooni. Ai, ei tarvinnut vaihtaa. No, älä nyt jää siihen jumiin. Mistä tää blokkaas? Aijaa. Ouch! Gotta be careful.
bring it. Perkele, hyvin sai väistettyä. Okei. Stay strong, okay? Kiva. No, miten se? Aa, no niin, se tarttu. Vitu hyvä vaihto tuli äsken. Just get out! Kerkes väistää. Kyllä sen yllättyy pitkälle. Hei! Ai niin, ei pysty taikomaan. No, voi vittu mun... Joku paska oli tossa... Oli tiellä. Joo, okei. Voi Claudi, kun sä nyt kuolet koko ajan. No. Mä niin tykkään tästä kamerasta väliin. No way. I got this. Okay. There. Good luck. Here goes. I got this. Totta kai. Immuuni. Sopivasti. Tässä nyt me... Noni, toi flyyri. Vittu ku kaiken maailman romoi jalois. No! Voi vittu mikä range. No, mene nyt muualle huitomasta. Kokeillaan. Of all the time. Breather. There. Yeah. Heads up. You're up. I'll take care of them. My turn. Give your best shot. Noni. Näköjään se nyt alkoi kakkosvaihe. Tää on mun pisin, mihin mä oon päässyt ja vähän päässyt tekee damake. Saa näkee, tuli... Voittosko tän? No voi Claudi, kun sä kuolet.
Voi vittu mikä ansaa. Ai. Okei, se oli tommoinen lyönti. Saakeli, kun ei meinaa muistaa. Koon! Perkele! Et saa kiinni! Ei vittu, joku romu! Totta kai. Immuuni. Can you take over for me? Here it comes. Älä. Noin. No need to panic. I'm coming. Let's do this. No. Hei. Voi vittu saatana. Ei. Oho. Aijaa. Haistan nyt sanonko mikä. Ei vittu! Okei, Tifakin meinaa kuolla. Okei, ketään muu ei tarvitse. Ei tarvitse helaa. Aijaa. Ei tuota! Et saa kiinni! Et perkele! Vie ne luurakoketes muualle! Ui, ei! Pääs lyömään. Niin kuin mä en voi taikoa. Nyt. Totta vitus. Immuuni. Kiva, kun mä sain taiottua, niin sä katosit. Vittu näin. It's on you. All set. I'm coming. Feeling chilly? Kiva, kun tää on immuuni. Niin usein. No voi jumalauta, mistä mä tonkin olisin voinut tietää? Ettäs käy noin. Voisiks hän latautuu? Kiitos. Ärsyttää, kun nää tuhlautuu tommoseen. Aijaa. No juu, tiedetään. Tehoks tää? Ei ku immuuni, totta kai. Okay.
Ai vittu! Mene perkele! Ai jaa. No minne sä katosit sinne? Ei! Klaudi, juokse! Mene! Voi jumalauta! Niin, tarttu kiinni! Totta kai. Ja ei voi taikoa. Ota sitten osumaan siinä. Auts! Mikä vittu toi oli? Voi jumalauta, kun ei ehdi näkemään kunnolla mitä. Joo, alpaka Nikollekin oikein mukavaa iltaa ja... Kato, kiitoksia tilauksista. Miksei se ilmoittanut tosta? Mä kokeilin aiemmin. Ennen striimiä. Noita sound alertteja sun muita. Niin ne kuulu tosta mun... JPL-kaiuttimesta, mutta nyt taas, kun striimi on päällä, mä en tajua mikä vittu siinä on. Noniin. Ja kaikki kuolee. Mä nyt tota voi mennä tekemään. Viimeinen isku, ei piti olla immuuni. Ei taas tuota. Ei kun. Come on. Aijaa, kiva, mulla on barrieri päällä ja ei riitä. No voi vittu, toi liekki tuli suoraan mun nenä eteen. Ei sitten tehdä. Onneksi tuli, jumalauta, voitto tästä bossista. Hyvin jännä, ettei nyt toimi. No,
Todellakin, mä en tiedä mikä vittu tossa on. Vaikka se on yhdistetty. Mä nyt kokeilen. What are you talking about? Tai sitten. Come on, let's get back to the crane. Mä pistän tuon paussilla. Mä kurkkaan yhden jutun. Joo. Toi on kunnos. Okei. Tää oli... Joo. Siis kyllä se tilausalertti toimi, mutta se tuli väärästä paikasta. Se tuli täältä mun tietokoneelta. No nyt mä ymmärrän syyn. Tän ongelman sitten nyt tekee. Tosa. Palauta. Ongelma on nyt semmonen, että mä en edes saa niitä ääniä yhdistettyä tohon mun Bluetooth-kaiuttimeen. Ärsyttävä. Damn, no todellakin. Katsotaas tällai sitten, lisää äänilaite. Ei. No nyt. Joo, en tiedä mikä ongelma. Sound alertit kuuluu tuolta. Mutta sitten... Nyt enää ei kuulu sitten noi vitun... raidiäänit ja sun muut, että nyt ne tulee taas vaihteeksi tuolta vitun koneelta. Jolloin mä joudun pitää noita kaiuttimia vähän vitun kovalla, että kuuluu niinku... tähän saatana mikrofoniin. Vähän vitun perseestä, miksi se muuttuu tollain? Ei siitä ole pitkä aika, kun ne toimi kaikki äänet suoraan tuolta, mutta ei enää. Mikä vittu sen on mennyt muuttaan? Mä kysyn vaan. Vittu tekis nimeli täräyttää haulikolla paskaks toi koko saatanan kone, niin ei ainakaan tarvi etsiä noita ongelmia. No, bossi ainakin on voitettu. Se nyt olikin se tärkein. Me
Mene nyt, Klaudi, siitä saatana alas. Here I go. Right behind you. Ai joo. No minkäs kautta mä pääsen pois täältä? Bling. No, voi jumala. No. Ai se on. Iskenny, saatana. Vituttaa jo valmiiksi. No voi kamala. No kuole siihen, Klaudi. Mulla on ihan vitu sama nyt. No älä tee sitä sitten, kun mä... No ihme, kun osuit. Näin. Voi vitu, Klaudi, sä... Vittu, sä kuole koko ajan. Niin, tosta ei pääse ylös. Kai toi Twitch, niin sanottu Twitch Studio on sitten varmaan päättänyt tällä, että eipä tuu enää sitä ääniä ton kautta. En tiedä. Drop the hole. Minne tää johdattelee? Jaa. Näkymättömäksi meni vaan. Ei pääse noita mestoja tutkimaan. Oh, ihan sama. Eteenpäin. Aha. Minne mun pitää mennä? Okei. Okay. Vissiin yläkertaan. Joo, totta kai. Me saadaan itse laskea se alas. Hyvä. No nyt päästään tutkimaan vähän semmosia mestoja, mitä aikaisemmin ei päässyt. Tässä tuvassa ei ole mitään. No niin, lentolisko. Täällä pääsee noinkin. Kaikki ton kauhean pitkälle. This isn't a game. Focus. Trust me, I'm focused. Go on. Buzz off.
Ai jaa. No, lyö nyt sitä vaan. Audi. Ei ollut kritikaali. Lätys. Noni, aero. Selvä. No mene nyt muualle tuulettelemasta. En saada edes hoidella toi. Noi. Siitä sait. Ja hiilaukseen. Ja itemien kuluttamiseen. Megapotioneita en vitti tuhlata tämmöseen. Näillä nyt sitten vähän aikaa pärjää. Mä en tarvitse mitään ekomistia. Mä haluan ennemmin hypotionia peli. No voi, onpa se surullinen ghosti. A girl? Ah, kato, se on pikkulik. Marlene? And the kids that the Black Wing carries away have to live in the train graveyard forever and ever. So you have to stay far, far away from there. All right then, I will. Oh, you know Betty? Yesterday, she went with her daddy to... Hmm? When is daddy coming back? Actually, he might not make it home tonight. Marlene, what are you? Semmonen. We can't waste any more time here. Me kuule tuhlaillaan. Nothing you need to worry about. Vähän. Let's get go. Eh, väärä nappi. Mä haluan katsoa karttaa. Saaks mä niinku tuolla olisi mesta, mut mä en tiedä yhtään. Mitä tonne pääsee? Joo. Tehdäs tämmönen taktinen.
Attorney. Oh. Tässä. Ja. Käännetään. Ajetaan juna tohon noin ja käännetään se. Veikkaisin. Oh, it's moving. Maybe now we can get to the other side. This isn't a game. Focus. Trust me, I'm focused. See ya. Get him! One more shot! Coming through. Out of our way. Huh? Storm's coming. Voi vittu. Deal with that. Let me handle this. Come on. Hot. Siinä. It's on you. I'll show you what I can do. My turn. Se on Blizzard, joku oli meillä heikkous. Joo. Ja kerrasta menee, kyllä. Uti! Muuten hyvä. Ja toi viimeinen. Kato, täällä oli tommonen piilotettu itemi. This path is blocked too, but we're so close I can see it. Ei pysty. Do you think these trains could give it a try? Eikä tiputtautuu tonne. Okei, takaisin pääsyä ei ole. Good call. Looks like it still works. I knew it. Everybody good? Pieni pyörä anto vähän boostia. Huh? I think that's... Flight separation code is... Got it. Yeah, of course I do. We just got the damn thing whenever. It's just that... So that's what we are. Contact me when the mission is complete. Tifa. They're really gonna drop the plate. They won't if Barrett and the others have anything to say about it. All we can do now is keep moving. Siitä me ollaan tehty koko ajan, mutta siinä on vaan se, että on tullut vähän mutkia matkaan. Jaha.
semmotte viholliset odottelee siellä. Why am I not surprised? Neljä helipetteriä. Mä katoin väärin. Näytti, että ois ollut tikaputtos. Gotta make a stand. Get him! Come on! Oi, siks. Kuka vittu jäädytti mua selkään? Try this. This one's for you. Never again. Kamerakulma on erittäin hyvä. Kun noi menee huutiin. No, voi jumalauta. Tuliassa sieltä. Ja Bobcatillekin oikein mukavaa iltaa. Illoin menee. R-nappi. Laudi meinaa kuolla taas. Okei, tuossa on tommoset tikkaat. Kumpi näistä on nyt se varsinainen reitti? Se ihan sama kumpaa kulkee. I wonder if some of the cars here can still move. Aa, no niin, totta kai. Junaa pitää liikuttaa. Eikä annettu mitään.
Let's go. Tässähän tämä menee odottaen tässä, että kaveri pääsee kotioon. Pitää jouluterveiset nakata perille tänään vielä. Muuten aika chilli. Okei, noni. Mukava kuulla. Itellä oli kans, no, aamusta asti aika hyvä. En oo tää näin, kun pitkästä aika tuli pelattua Kingdom Hearts Birth by Sleep -osaa. Ja sain tehtyä ennen striimiä ne tehtävä kuntoon. Tosiaan. Ja niistä tuli sitten, kun sai tehtävät tehtyä, niin trofi. Ja sai niissä nyt vähän itemiäkin ja vähän expaa hahmolle. Ai! Almost there. Come on. No juu. Katsiini, voiko saa loppua? No ei tietenkään. Olisin halunnut käydä tuossa itemi kaupalla. Jaha, Aerit vietiin. Totta kai. Tämä on kiitinappaus. The kids that the Black Wing carries away have to live in the train graveyard forever and ever. Ah niin, tässä on tää ghosti. Tää, joka on hyvin surullinen. You're just trying to help, aren't you? Oi ei, se on ujo. Okei, mitä nää on? Mitä nää on? You're the one who... Satke kummitus. Todellakin. Are you ready? Well, are ya? I'm ready now. Me too. Found you. No way. We found you. You got me. Hey, where's Aerith? I'm ready. Aha, Aerith muuttui lapseksi sitten. I'm ready. I said I'm ready. Ja ei muuttunut kau. Joo, se on hänen joku kuvajainen. I'm right here. Mom. Ei, peli, älä laita tämmöstä. Mikä tää juttu oli? Mikä sieltä pyörteen keskeltä tuli? I guess you did. Sä nyt taas joku bossi. Okei, tää on joku gladiatori jäbä hevosen kanssa, en tiedä. Let's go. Mutta piru coolin näköinen.
Okay. Elgor. That sucked. Toinen. Ei vittu, jos se... Tääkin on immuuni monelle asialle. Voi helvetti. Oi voi. Mitähän nyt sitten lähtee kokeilemaan? Aero? No ei kokeilla sitten. Aha. Summoniakin tarjotaan, okei. Okay. Mitä vittu Cloudi meinaa saatana kuolla taas? All good. Gotta be careful. Go on! Let's do this way. I'll take care of him. All set. Eiku. I'm coming. Airit, joo. Otetaan nyt Shiva summoni tänne. Sorry, I know it's sudden. Katsotaan, jos tää olisi hyvä. Tätä vastaan, en tiedä. Weakness, ainakin tuli. No, nyt sit ei muuni. Saakeli, kun kaikkea joutuu hiilaamaan. En olisi halunnutkaan käyttää näitä summoni abilitei. Ja Kairalle 90 oikein mukavaa iltaa. Joo. Okei, Reis ei teho tohon. Oh. No jää tyyppi, juu, on se heikkous. Vittu, sillä on vitusti HP:ta. Saatana. Juu, jää Klaudi siihen vaan hopealautaselle. No, voi vitu rengas! Vittu, kun sen täytyy olla. Lakka tökkimästä. Okei, okay. Diamond Dusty. Hienoo. Tekeekö se paljon? Tee paljon, please. Tee paljon damagee. No, yli 4 000. Kelpaa. Why don't you lead the way? Take it over. How do we hurt it? Hit it with magic. It'll bounce right off. Gotta deal with the barrier first. No voi vittu, ja Airit meinaa kuolla sitä. Ja mitä vittu, oi vittu. Kaikki meinaa kuolla noin ihan, mutta melkein. Bring it. Feeling
Chili. Get him! No voi jumalauta, totta kai suoraan! Aijaa. Niin... Aijaa, Airit kuoli sitten, totta kai. Vitun hienoa. Can you fight? Right. Get him! You're up. I'll do what I can. This might be it. No niin on. Tällä menolla. Ai se vittu on pakko käyttää megapotionia. Hyvä. Staggered viimein. Aijaa. Okay, let's go. Bring it. There's no escape. Aijaa. Watch yourself. I'll show you what I can do. I'll put down eyes. Voi jumalauta! Ei sitten Cloudilla tehdä yhtään mitään. Immuuni, totta kai, just sopivasti, voi vitun mulkku. Välillä immuunia, välillä ei voi vitun paska. Välillä tulee kritikooli ja välillä ei voi helvetin hienoa. Ajaa. Ice Magic, siis teho juu. Kyllä mä sen huomasin, sen takia mä käytinkin Shiva summonia. Mitä tykkäsit Hellhausista? Ihan perseestä. No mitä vittua? Hellhaus oli ihan perseestä tosiaan. Ei Thunder, kun vittu Blizzardi. Okei, ei teho. No voi jumalauta. Ja taas saa hiilata, voi vittu.
En vittu hiilaa. Vetänyt ite harmonia läpi arvaa. Ei mun ees tarvitse voi vittu niin arvata. Ja kelle mä nyt megapotioni annan? En tiedä. Vähän on valinnan vaikeus. Herätetään nyt Claudia ainakin. Ui vittu henki. Näin. Ja sit... No todellakin, mäkö vitun kiukkunen. Kun sitten kun saa Claudin hereille, niin oho. Niin sitten menee tifa. Tähtää siihen kuskiin saatana. Ui vittu se lähti rullailee sitten. Ei saanut kuin yhden miekan isku. Voi jumalauta. Ja sillä on noin helvetisti helaa. Ota vaikka molotovikoktaili. Ei jumalauta! Noni, älä saatana. Et vittu kyllä nyt, saatana. Et nyt, no voi jumalauta vittu. No, nyt on pakko tehdä sitten tämä. Koko vitun paska on Claudissa nyt vähän niinku kiinni. No mihin sä nyt rullailet? Aha, no tee nyt sitten toi liike. No tehdä sen näin. Be careful. Väistä nyt saatana. Kyllä mäkin joskus tuu vetää tän hard modilla, mutta en tiedä koska. Voi jumalauta. Tauko ainakin tuun pitää sitten, kun mä saan tää läpäistyä. Pelinä mä oon tästä kyllä tykännyt jonkun verran, mutta ei se nautinto on ihan ollut samanmoista mitä Kingdom Heartsin puolesta. Aijaa. Voi vittuni. Aerit on pakko saada herätettyä henkiin. Arvatkaas vaan niin, herätäpä nyt sitten henki, voi jumalauta. En ois halunnutkaan käyttää Airitia ja sitten sitä Healing Circlea. En todellakaan ois halunnut käyttää, kun siellä on limitti melkein täynnä. No niin. Haista vittu. No. Joi. Aha. No tapa meidät kaikki sitten. Haista niin vitusti vitun paljon. No, mikä kestää? Iske jo. Niin. Koita lyödä jo sitten. Mikä kestää? No niin. Jumalauta, kun ikuisuudessa odottaa. Ai niin, mulla on nyt sitten tappitilanne. Jos mä valitsen title screenin ja lataan pelin. Mä joudun tappeleen Ghostia vastaan taas ja mä en halua sitä. Ja jos mä valitsen checkpointin, tai no... Katsotaan, minne toi johtaa. Ihan sama. Toivottavasti sä laittoi checkpointin järkevää paikkaan.
Toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Lataa jo peli. What was that about? Nothing you need to worry about. Let's get going. Oli sentään järkevässä paikassa checkpointti. Ettei siellä missä mä alkuun ajattelin. Kun edellinen checkpointti oli hyvin kaukana tosta Ghostbussista. Voisitko sä vitun Cloudin juosta? Äläkä saatraa kävele. Oh, it's moving. Maybe now we can get to the other side. Punch through. Right, we gotta hurry. See ya. That's it! Bring it! Enough. Oh. Ghosty, missä olet? Noni. Keep it together. Okay, let's go. Sitten tajota mitä kritiko oli. Kuole vaan, saatanan kalauri. Kuolen niin vitusti. Niin. Kiitos. Niin vitusti. Could give it a try. Good call. Looks like it still works. Voi vitun latausruutu. Samo kuin olisi kattonut katsiinin loppuun. Menen nyt sinne saatanan tikkaille.
aina kun skippaa katsiini. Coming through. Out of our way. Bring it. Calling wind. No, ei yletytä sitten vaihteeksi. Kokeilee nyt piruuttari. No, ei oo tehokas, aha. No kuollaan sitten vittu kaikki näillekin. Sitten suora staggeri. No mitä vittua? Aha, no kuole sitten vittu Claudia, jää siihen maihin. Ihan vitu sama. Kuollaan sitten vittu kaikki tässä näin. Oh, mitä itä mei on? Oh. 1600 aamulla. Vitu vittu niin. Tehdään tämä taktiinen sitten. Megapotionia ei kyllä yhtään, mutta sille ei voinut mitään, kun meni niin päin helvettiä. Tehdään nyt ainakin tallaa sitten. Manuaaliseivi tähän näin.
Noin. Ja mä voisin nyt pitää ton tupakan mittasen. BRP tosiaan.
Niin, backista taas ja... Kurkkaan nopein, jos puhelimeen on tullut jotain. Pistän samalla varmuuden varoiksi lataukseen. Almost there. Come on. Katsotaan meni. Voisko tähänkin bossi mennä mennä sitten tänään. Mä vähän niinku toivoisin. Ei tarvitsis tänkin kanssa painii kovin paljon. No voi jumalauta. Otetaan sitten hitti. Vittu. No. Ei sitten. Aijaa. No voi jumalauta. Aijaa. This fight's not over yet. Gotta be smart. I'm coming. Bundle up. No. Älä väistä kunnolla. No, no ei sitten. No niin, kerrankin vittu staggerit. No mitä vittua? Ei sitten tajota. No mitä vittua tää nuo? Peli on muuttunut ihan helvetisti. Nyt sitten Airit ja Tifa meinaa... Aha, palla. Koko ajan voi helvetti niin. No ei sitten väistetä, kun niin yrittää. Ei. Ihan vitu sama, aivan vitu sama nyt sitten. No. Venaillaan sitten hetki. Oho. Noni. Tee juttus. No ihme. Ärsyttää vitusti ja vituttaa oikein kun... Vitu hieno aloittaa kakkosvaihe sitten näin pienillä hipareilla. Eikä pysty skippaamaan, voi vittu niin. No. Voi. Kaikki hipari menee nyt sitten tästä. Ja Airit kuoli. Totta vitus ja... Näin. Vitun hienoa.
Se siitä. Tämä on niin menetetty tapaus. Still up for it? I'm wide awake now. Bring it on. Don't overdo it. Come on, you can do it. This one's for you. Otetaan nyt sitten toi. I've been dying to see you. Can you take My over turn. For a bit? Don't. Voi vittoni! Aha! Ajaa. Älä nyt vittu mene se airtin päälle koko ajan. Ai niin joo. Joo, tää summoni homma meni ihan vitusti haaskuun. Ei toi tuu tekee yhtään mitään. Ai teki, mut ei paljoa. Ei paljoa. Ja erit kuoli, totta kai. Älä nyt perkele ajaa. Calling ice. Not looking good. No miten toi ei sitten nyt tehonnut? Mitä helvettiä? Lopeta se huitominen, kiitos. You okay? Be careful. Aya. I won't. Vitu hieno. Stay back. Ai niin. Kutai tää. We gotta switch it up. We've gotta get through this. Can you handle them? Don't give up. No ei way. Sitten. Totta vitus, just ku toi saatanan airit sai sen limitin täyteen. Kato, Mewtuber, kiitoksia erittäin paljon raidista. 18 hengen raidista, millain menee. Ja nyt toi sauna-alertti näkää toimi. Mulla. Ja tervetuloa. YouTuberin katsojillekin on erittäin paljon. Meikäläinen on Hunter ja tällä hetkellä tosiaan, no niin kuin näkyy, Final Fantasy 7 pelataan, mutta nyt ollaan semmosessa tilanteessa, että tuossa on joku saakelin joku gladiaattori, sen tyyppinen hahmo, bossina, joka on aika perseestä. Ja mä just kuolin. Painetaan tosta
ladataan uudelleen ja kokeillaan. Kolmas kerta toden sanoen. Ja millais YouTuberilla meni striimit? Ja mitä siellä Martti pelata? Jaa, kesäauto taas. Juu. Pääsikö sä kuinka paljon eteenpäin? Oi. Go on. Shatter. Ei sitten. So it's my turn. No, älä väistä, kun mä painan sitä ympyrää. Jotain sain tehtyä, mutta en edennyt vieläkään suskinkaan. Jaa, okei. Okay. No, kaikki aikanaan! No miten se nyt osu tosta noin? Ärsyttävää. Isken nyt vaan. Noi, kakkosvaihe alko, mutta nyt lurkille. Okei, vähän syöpötellä. Selvä. Hyvää lurkkia ja että myös syöpettelyä. Right off. Gotta deal with the barrier first. Go on! Oi. No miten noita nyt voi väistä, kun ei nää saakeli kunnolla? Can you fight? Vittu mitä paskoi. Ai. Ei jumalista. Get him. Don't catch a cold. No voi nyt. Totta kai. Näin. Hyvin menee taas. Aina saa olla hiilaamassa. Voi jumaliste!
On you. So it's my turn? Steady. Sorry, I know it's sudden. Kaksi henkeä meinaa nyt kuolla sitten. Ja mun viimeinen haipotioni. Kiva. Voi jumalauta. Voi jumalauta, kun Airitsa taas kerran sai vittu sen limitin ja... Hei, kato, ei voi. Vittu, kun olis massia tarpeeksi, niin mä ostaisin noita saatana haipottui. Kas se täytyy vittu myydä taas. Että saa itemiä, niin selviää vittu hengissä. Jassus Saksellekin oikein mukavaa iltaa. Milloin päivä on mennyt? Jaa, kiitoksia moderaattorille. Aika väsyneesti piti tiskata, mutta ei jaksanut. Jaha, kävi vähän niinku, tuli laiskuus eteen. Joko nyt saisi jotain mukavampaa? Eka potioni ainakin heti matkaan. Satanen. Ja tallennetaan. Ettei tarvi moneen kertaan sitten tehdä tätäkin. Miten täällä on pelit sujunut? No, se Coast Bossi voitettiin, mutta nyt sitten samassa mestalla tuli toinen bossi, joka on vähän vitu perseestä.
Et Coasti meni hyvin, mutta tämä bossi ei ole mennyt tähän mennessä hyvin. Ylläri. No niin. Silloin kun mä pelasin aamusta tohon ehtoon se Kingdom Heartsia, niin silloin oli mukavaa. Mä en tiedä mikä mulla on väli ongelma tämän pelin kanssa. No voi, ei sitten. Olis kiva nähdä TBS-striimua. Kyllä sitä tulee. Sitten kun mä saan vaan tän pelin läpäistyä. Ja niitä secret-bosseja mä aion vetästä. Mä en tosiaan tiedä, mikä mulla on. Tässä pelissä on vaan semmonen ongelma. Mä vähän niinku, että kyllä mä tykkään niinku pelata tätä, ei sillai, mutta ei mulla ole samanmoista intohimoa tätä pelatessa kuin Kingdom Heartsia. Se on vähän niinku joku semmonen viharakkaussuhde tämän kanssa. No, ei väistetä sitten, vaikka mä painan sitä ympyrää, kun ei toimi samalla lailla kuin Kingdom Heartsissa. Toki kumppani auttaa sen. Kumppani aloittaa kohta se uudelleen alusta, siis joo BBS:n, mut tiedän jo mitä se hänen pelaamisensa sieltä, niin haluan nähdä väliin kun toisen pelaa. Joo, ymmärrän tuon. Joo, kun en mä aamulla, kun mä rupesin pelaamaan sitä, tein niitä tehtäviä, niin mä ajattelin, että vähän off-screen pelailuakin ja se oli ihan mukavaa vaihtelua. Enkä mä sano sitä, kyllä mulla siinäkin niitä tehtäviä, kun mä tein, niin meni hermot. Mut ei se ole silti, ei se ole sama juttu kuin tän kanssa. Mä haluun fiilistellä tarinaa se tyhäm skippaa kaikki cutsceneit. Aa, joo joo, okei. Okay. It's your turn. I got this. My turn. Se on taas, kun mä oon Birth by Sleepin pelannut tolla normaalilla ja proudilla läpitte. Normaalilla ja proudilla tosiaan tarinan on vetänyt läpitte. Kiitos, Staggered. Aha, tämän takia ei pystynyt summonilla vetelee. Tää on kyllä tosi erilainen kuin KH:t. Oh, vähän liiankin erilainen. Kun yksi mitä mä en ymmärrä tässä pelissä on se, että kun mä teen lyönti-iskun niin kuin viholliseen, niin mä pystyn lyönnin jälkeen kuitenkin niinku tekeen rollin saman tien. Aha. Mut tässä on joku semmonen ongelma, että tässä ei pysty. Mä en tiedä mikä vitun viive siinä on. Ja se on ihan saatanan ärsyttävä, joka aiheuttaa niinku paljon vaaratilanteita. Semmosia, minkä olisi niinku pystynyt rollaamalla väistään.
Aijaa. No toi oli kyllä halpamainen. Miten se osaskaan ennakoida? Ja hiilaamiseen. Älä nyt vittu käy päälle. Miten? Niin nyt ei sitten osunut. Aha. Okay. Ja sitten kaverin. Can you take over for me? Taking over. Stay back. Go on. Ei sitä nyt saatana. Niin, tos noin. Mä rämpytin ihan vitusti. Tota. Siinä on joku. Monen sekunnin viive, että se reagoi lyönnin jälkeen. Älä lyö sitä, voi jumala. Ota kun täytyy. Noi. Ärsyttävä tämä näin. Sitten. Ja immuuni välillä. Ärsyttävä. No totta kai ei pysty lyömään, kun se rollailee tollain, totta kai. Ja taas sä menet sinne yläilmoille, voi jumma. Katsiini. Pakko ottaa hörppy. Ainut mitä hyvää tässä mä voin hakea, niin varmaan just se, että noitte tehtävien teko on ihan mukavaa ollut. No millä vitulla? Sä voi muulta viedä damagea kumaan tossa saatana kontin takana, voi vittu niin. Miten mun olisi pitänyt sitten suojautua tossa? Paista vittu. No need to panic. Airit, miksi sä otit tommosen damakemäärän? Sait sen rinnalla. Jumala, tää taas täytyy hilata. Hyvää työtä, tietokone. Ei! Totta kai. No. Ja Claudialla on limitti. Totta kai. Ei tehonnut tottakai, ei niin ei. No voi jumala, mut on niin, ei sitten. Missä vitu vaiheessa mun pitäis hiilata? Varmaan nyt. Et saatana osu. Yeah.
Voi vittu ja... Onneksi Airit ei kuollu. Ammu, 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 ammu. Mun kaikki on vittu hengissä! Voi saatana! Just sopivasti, aina kun Airit saa sen vitun limitin, niin... Tää saatana mulkeudu tärätä. No niin, ja meni tifakin. Voi vitu vittu! Noni, se siitä. Tää on menetetty tapaus taas. Vitun kerran. Lataudu jo vitun, Klaudi. Mut tärkeintä olisi nyt, että Airit pysyy hengissä. Voisiksä... Kiitos. Juu, juu. Se ei ole... Ammu, ammu, ammu nyt. Noni, ja nyt? Jos tää toimii, niin kaikki menee hyvin. Mitä vittua? Klaudikin kuoli! Voi vittu niin! Aina saa olla väkeä herättää senkin, voi vittu niin! Älä, voi vittu niin! Ja taas! Iske siihen nyt sitten, saatanani. Noni, kiitos. Nyt herätetään sitten toi saatana Airit. Voi vitun vittu niin. Älä nyt vittu saatana näin. Voi vittu niin, mitä mä nyt... Täällä saatanan... Tifalla herätä näin. Haista paska vittu. Niin. Koita tosiaan nyt pitää porukkaa saatana hengissä. Ite miten ei riitä. Tarvitsi saatana 10 000 kaiken näköistä olla. Ja sun monia ei voi saatana kauhean pitkää pitkittää, kun siinä on saatana aikaraja. Ja sitäkään ei pääse kunnolla hyväksi käyttämään. Kaiken puolin menee päin helvettiin tämäkin. Vittu mä niin vihaan tätä peliä. Niin saatanasti välillä. Tää on niin vitun perseestä. Toimii se vitun ympyrä! Isken nyt sitten. Joo joo, lyönny vaan. Kato viimeinkin stackerit. Kiitos. Olipahan viime kerrasta niin vitusti aikaa. No älä ne voi vittu toi tähtäys saatana. Let me handle this. So it's my turn? Ei tässä auta muu kuin ottaa toi vitun summoni vaan mukaan näin vitun alussa. Sitä ei voi pitkittää. Päälle vaan sitten. Ja toi meni summonin abilityn vituiks. Ja taas. Ja Airit kuolee melkein.
En ois halunnutkaan hiilata ennen tätä vitun katseenia. You can do it. My turn. How do we hurt it? Hit it with magic. It'll bounce right off. You gotta deal with the barrier first. I got this. Ajaa, ei sitten isketä. Ei sitten niin. Voi vittu. Siinä meni sitten se. No onneksi on pressured. Sentään toi bossi. Have a safe trip back. Go on! Don't catch a cold. Gotcha. Let me handle this. Oh, yeah. Get him! It's on you. My turn. This one's for you! Voisiksä, niin, mennä sinne ylös, kun mä painan sitä vitun neliötä. Ai jaa. Won't last long. One more shot. Stay back. Go on. I am. Vittu mikä väistö, saatana. Kerran kiedes. No, ei osuta. Niinpä niin, tää on saatanan katsiini. Cloud! Look out! Mm. Joopa joo. Vitu reilu. Voi jumalauta, ei sitten. Calling ice.
Hiya! Not looking good. Right. Nyt se teki ton. Vitu ei vittu. Aha! Vitun hienoa. Vittu, kun mä just saan saatana hiilattua, niin ei, kato, mä putoon nyt tässä näin. Vitun taktinen peliltä. No voi jumalauta niin. Ja eritillä ei tahdo millään latautua toi saatanan limitti, niin kuin viime kerralla. I'm here. Not done yet. Se on niin vitusti sitä helaa. Yes, aha! Haista vittu. Aha. I won't. Can you fight? Take the lead? Come on, you can do it. Let's do this right. No, älä sitten vitun ympyrä toimikoon, painan sitä. Oi vitun hieno, kun mä no nyt sä toimit. Ja suoraan nenä vitun eteen. Suoraan vitun nenä eteen. Aivan vitun sama. Mä en jaksa enempää. Mua rupee vituttaa niin saatanasti tämä näin. Nyt saa niinku riittää toi saatanan paska vitun peli. Kattoo mihin mennään raidaan. Joo, lähdetään tohon retkun pakeille. Siinä ainakin jotain nyrkkelypeliä vedetään ja pärjätään paljon paremmin kuin meikäläinen. Tää oli tosiaan vähän tämmönen perse-striimi, tollain noin. Ei ainakaan iso edistys tällä erää tullut, mutta no, olkoon nyt sitten. Mä en alkaa jaksaa enempää. Kiitoksia tosiaan, kun jaksoit tähänkin asti. Ja YouTuberille erittäin paljon kiitoksia raidista ja oikein mukavaa joulun jatkoa kaikille. Hunteri kiittää ja kuittaa sommora.